Hyvät matkustajat, rahaa jos ei oo on maksettava, kertoo konduktööri Kalle alkujuonnossa. Kalle kertoo vielä kohta tullaan Käpylään. Fyrkät tähän räpylään, joku alkaa maksutapaa vastaan kinata. Konduktööri Kalle himokas on, siksi ei koskaan asemalle jätä naista yhtäkään. Konduktööri Kalle kertoo usein haaveestaan Keravalle. Eteisessä peloissaan on eräs naikkonen, sukuloimaan mailta tullut Alma Kaikkonen. Tietännä en lippu hommo Alma höpöttää. Sähäkästi kuntoon pannaan lippuasia. Sanoo Alma. Virkavallan arvostus on perusarvoja. Konduktööri Kalle himokas on, siksi ei koskaan asemalle jätä naista yhtäkään. Konduktööri Kalle kertoo usein haaveestaan Keravalle. Kuntupää kun karkun koittaa hiekkaharjussa, sekös virka innon nostaa. Maksu sen vain voi korvata, siksi täytyy antaa vaihtorahojen. Konduktööri Kalle himokas on, siksi ei koskaan asemalle jätä naista yhtäkään. Konduktööri Kalle kertoo usein haaveestaan Keravalle. Kalle oikoo koppalakkia. Vetää hätäjarrusta, siinä seisoo juna. Vaan on virkamiehen huumori tuo tallella. VR osaa jarruhommat turha hälistä. Konduktööri Kalle himokas on, siksi ei koskaan asemalle jätä naista yhtäkään. Konduktööri Kalle kertoo usein haaveestaan Keravalle.